Isoihan siltä mallinnettiin alusta asti sillä tavoitteella, että urakoitsijalle ei tilaajalta anneta piirustuksenmuotoisia suunnitelmia, vaan kaikki tieto, mikä tilaaja luovuttaa, niin oli tarkoitus antaa urakoitsijalle tietomallipohjaisesti. Ja sen jälkeen urakoitsija kannustettiin ottamaan niin paljon hyötyä irti mallista kuin työmaalla tällä hetkellä on mahdollista. No, tämä oli tarkoitus. Miten se sitten toteutui? Kyllä se viittavaille toteutukin. Että jonkun verran jouduttiin vielä piirustuksia tuottamaan, mutta murto-osa siitä, mitä normaalisti vastaavanlaisessa kohteessa tulisi. Että lähinnä tyyppipiirustuksia tuotettiin mallin tueksi. Oletteko te pystyneet niin kuin summaamaan tämän mallintamisen hyötyjä? No, ensimmäinen näkemys tuli siinä vaiheessa, kun kustannusarviot kohtasivat sen, mitä oli arvioitukin, ja siinä oli jo huomattavasti työtä siirretty enemmän urakoitsijan puolelle kuin normaalisti. Eli arvataan, että kustannustaso tulee laskemaan. Ja toisaalta niin rakentaminen on onnistunut hienosti myös mallipohjaisesti, eikä semmoisia epäonnistumisia ole kuin mitä kuitenkin, niin kuin, mihin pyrittiin varautumaan hankkeessa. Mallintaminen tai jolla muuta yhteisen kielen urakoitsija pääsi katsomaan mallia työmaalla ja ennen kaikkea urakoitsijan työntekijät pääsi oikeasti mallintamiseen sisälle jossakin määrin ja sitä kautta päästiin niin kuin puhumaan samaa kieltä. Urakoitsijalla ei juuri ollut kokemuksia mallipohjaisesta työstä, eli he joutui tässä opettelemaan uuden tekniikan käyttöä, mutta erinomaisesti oppi meni tässä hankkeessa perille. Mitä noin yleisellä tasolla, niin mitkä ehkä keskeisimmät opetukset tästä on ollut? Jatko ajatellen, että voisi mennä ehkä vieläkin paremmin? Hankkeesta opettiin se, että tekniikka rupeaa olemaan kypsää siihen, että oikeasti voidaan toimia. Ja tämä antaa luottamusta siihen, että mallintamalla voidaan myös rakentaa. Eli uskotaan, että tulevaisuus on tietomallintamisessa. Kuinka laajasti Helsingin kaupunki aikoo hyödyntää mallintamista niin kuin tulevissa muissakin hankkeissa? Kaupungin sillansuunnittelu on jo tällä hetkellä mallipohjaista. Me ollaan noin 1,5 vuotta hankittu kaikki uudet suunnitelmat mallipohjaisena. Ja samantyyppinen toiminta viedään pikkuhiljaa aidosti työmaalle. 6D-silta-hankkeessa pyritään jatkamaan aikaisempaa sillarakennuksen kehitystyötä. Ja se on tässä käynnistymisvaiheessa ja hakee vielä muotoa, mutta mallintamisen kehitystä viedään eteenpäin ja pyritään organisoimaan se Billy Smartin alaiseksi kokonaisuudeksi.